and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare.
We'll be right back.
Faulty game, no.
Hyvää iltapäivää, arvoisat katselijat, ja tervetuloa tänne Helsingin Pirkkolaan seuraamaan Naisten Liigan ottelua Helsingin IFK Gimmat vastaan Kuortane. Ja joukkueet ovat juuri tuolla tulossa jäälle, ja tämän päivän kokoonpanoissa siis Kuortaneella tuota nuorta kaartia paljon, eli opiskelijoita, lukiolaisia siellä, mitkä menevät opiskelemaan ja kehittymään sinne, ja sitä kautta ehkä valmistumaan sitten matkan varrella jopa huippuluokan tekijöiksi. Ja tämän päivän avauskokoonpanot. Ykköskentällinen kotijoukkue IFK:lta. IFK:lta Julia Liikala keskellä, Veronika Lorenkova vasemmassa laidassa ja oikealla Emmanuel Passar. Puolustajina Saukkonen ja Mehtonen on sitten, Nenna Mehtonen oikealla edellä. Maalissa tänään Lumi Jääskeläinen. IFK:n kokoonpanosta pois tänään Pistepörssin kärkinimiin kuuluva Mikaela Petslova tietojemme mukaan loukkaantumisen takia. Kuortaneen avauskentällinen tänään Nea Tervonen keskellä, Sofian Sundelin ja Jenna Kaila laidoilla, puolustajat Oona Koukkula ja Sinna Varjonen, ja maalissa aloittaa tänään Hannele Tarkiainen. Sen verran tuo Petslovan poissaolo vaikuttaa, että ketjut ovat jonkin verran eläneet, eli normaalisti Petslovahan on johtanut IFK-gimmojen ykköskentällistä, jossa laidoilla ovat pelanneet Karlan Rantamäki ja Matilda Nilsson. Nyt sinne on sitten kakkoskenttään, tällä kertaa kakkoskentällä pelaavaan keskushyökkääjäksi nostettu puolustaja Krista Parkkonen. Eli nuorten maajoukkueen vakiokokoonpanoon kuuluva ja myöskin naisten maajoukkueen portteja kovasti kolkutellut puolustaja Krista Parkkonen on aiemmallakin kausilla silloin tällöin pelannut myöskin hyökkäjänä, mutta tänään on aika vaativa paikka sitten puolustajalle lähteä johtamaan tuota IFK-gimmojen niin sanottua ykköskenttää. Tuossa IFK:n kakkoskentän, tai tässä tapauksessa kakkoskentän puolustajana jatkavat Olivia Kylliäinen ja Siiri Yrjölä. Ja näin siellä alkukättelyt on tehty ja päästään aloittamaan peli. IFK on vaihtoaitiossa tuttuun tapaan vastuuvalmentajana Saara Niemi, ja sitten siellä vierasjoukkueen käskyttäjänä toimii Mira Kuisma, joka on myöskin sitten tuon alle 18-vuotiaiden maajoukkueen päävalmentaja ja valmistautuvat.
Ja näin pääsemme jälleen mukaan otteluun. Täällä Pirkkolan uusitussa jäähallissa tapahtui joku virtapiikki tai vastaava. Koko halli pimeni hetkeksi aikaa ja sen myötä myöskin koko tämä viestintäkoneisto jouduttiin ajamaan täällä alas. Mutta nyt käsittääkseni olemme jälleen mukana. Ottelu on pelattu tällä hetkellä juuri tässä 7 minuuttia ja tilastotapahtumia tällä aikaa ei ole, maaleja ei ole tullut. IFK on Anni Perre sai tuossa ajassa 4.44 kahden minuutin rangaistuksen, mutta siinä aikana Kuortane ei oikeastaan minkäännäköistä pakkopeliä saanut aikaan tuonne IFK-puolustusalueelle. Näin päästään iloisesti jatkamaan ottelua, kun Krista Parkkonen, joka on siis tuolla Petslovaa tuuraamassa tuossa keskushyökkäjän paikalla kakkoskentässä, laukoo siinä. Karle Rantamäki laittaa kiekon päätyyn ja siellä maaliahde. Matilda Nilsson syöttää siihen Karle Rantamäelle laitaan, mutta ei saanut sitten vielä Karle Rantamäki tuosta sisään. Sen verran kiekko pomppii, että kunnolla ei saanut, mutta hyvin, hyvin pelaavat yhteen nämä Karle Rantamäki ja Matilda Nilsson ilman tällä hetkellä Mihaila Petslovaa, joka siis kieltämättä on kuitenkin koko tämän ketjun ja koko joukkueen pelillinen sielu. Toivotaan, että Petslovakin jossakin vaiheessa pääsee mukaan kehiin. Hän ilmeisesti loukkasi tuossa pari ottelua sitten hivenen tuolta rannettaan ja olisi se sitten pahentunut sen verran, että tällä kertaa on huilivuoro edessä. Siiri Yrjölä ottaa kiekon, Anni Hietaharju ja Loren Kovala kääntää sinne keskelle Pasadille, mutta vähän oli riskialttisti sieltä selän takaa tuo syöttö ja näin Kuortane pääsee tuomaan kiekon tuonne hyökkäysalueelle. Yrjölä ottaa hienosti siitä pelaajan pois ja Hietaharju kiekkoon laittaa eteenpäin. Tullaan keskialueen Loren Kova, joka on ollut vahvassa vedossa koko alkukauden ajan ja jotenkin näyttää, että koko pelaajan liikkuvuus on jollakin tavalla tullut jouhevammaksi. Ja sieltä upea syöttö keskelle. Kuortane teki oikein todellisen harppuna hyökkäyksen tuossa, mutta sen verran oli sitten IFK-puolustajat hereillä, että saivat otettua kiekon pois Kuortaneen hyökkäjältä, joka oli tuossa tilanteessa Heidi Kokora. Lamminaho laittaa maalia kohti. Kovaa vääntöä siellä kulmauksessa. Veera Huotari taistelee ja vieläkin kiekossa laittaa päätyyn. Sinne menee Rosi Äär perään. Kuortane saa kuitenkin tuotua kiekon keskialueelle. Äskeisessä läpi, jossa on ollut Kokora, laittaa kiekon päättyy hänelle. Pitkä vaihto alla, hän menee vaihtoon. Ja siellä oli siirretty paitsi jo päälle ja tuota eivät sitten Kuortaneen pelaajat huomanneet. Ja näin ollen, kun Kuortaneen pelaaja iskee kiinni siellä hyökkäysalueella IFK:n kiekolliseen puolustajaan, niin jaha, siinä tuomarit tulkitsevat tuon tahalliseksi paitsioksi. Näin ollen aloitus tuonne Kuortaneen kenttäpuoliskolle. IFK voittaa aloituksen. Matilda Nilsson pyörittää kulmauksessa. Ja siinä IFK laittaa konetta käyntiin. Matilda Nilsson hakee itse paikkaa tuo maalille saakka. Rystytä yrittää nostaa. Veto ehkä hivenen epäonnistuu. Kiekko saa sen verran ilmaa alle. Nyt Matilda Nilsson menettää. Yritti siinä toista kierrosta. Karolainen Rantamäki, toinen hyvä luistelija, hakee kiekon ja sitten on jo Parkkonen siellä keskushyökkäjän paikalla ja laittaa kiekon päätyyn. IFK vaihtaa. Matilda Nilsson vieläkin kiekossa ja jälleen kohti maalia ja pääsee vetämään. Tulinen veto sujahtaa vain hivenen yli yläriman, eli Matilda Nilsson hakee avausosumaa tähän otteluun. Maaliahde. Matilda Nilsson johtaa tällä hetkellä naisten liigan maalipörssiä ylivoimaisesti. Taitaa olla 12 maalia jo tehtynä 6 ottelussa. Julia Liikala IFK:sta aloituksessa voittaa tuon aloituksen
Ja Olivia Kyllinen laittaa kiekkoa kohti maalia. Kuortanen pelaat kuitenkin saavat sen. Loren kova, vahva vääntö siellä kulmaksa. Ottaa väkisin kiekon, mutta huolimattomasti kova syöttö alaspäin. Ja se livahtaa tuolta Olivia Kylliäisen alta aina omaan päätyyn saakka. Siiri Yrjölä, Kylliäinen. Emmanuel Passard yrittää läpisyöttöä. Se menee aina tuonne Kuortanen maalle saakka. Julia Liikala pääsee kiekkoon kiinni. Laittaa sen takaisin siihen Anni Hietaharjulle. Kovaa painia kulmauksessa. Veronilla Lorenkova tällä hetkellä kasaan alimmaisena. Hietaharju pitää edelleenkin kiekon tuolla hyökkäysalueella. Nyt Kuortanella on vaikeuksia saada purettua. Ja puhumattakaan rakentaa hyökkäyksiä ylöspäin. Tuosta ei tule pitkää. Pahaan paikkaan kaatuu Anni Hietaharju juuri kiekkoa vastaanottaessa. Ja näin kiekko sitten loppupeleissä sinne IFK on vaihtoaitio. Hipaiseeko jopa siellä kypärätöntä joukkuejohtoa päähän? Eipä taida olla sen vakavampaa. Ja aloitus keskialueelta. Vuotari pelaa alaspäin. Vähän huolimaton syöttö lähti sieltä Mehtoselta. Kuortanen pelaat pääsevät kiekkoon. Kiekkoa kulmaukseen. Mehtonen IFK:sta kiekkoon. Kovaa kaivamista. Ja loppupeleissä se oli Mehtonen, kuka sai, mutta hän törmää Kuortaneen pelaajaa ja Kuortanen oli saanut siinä ilmaisen paikan tuonne maalin eteen. Ja upea syöttö oli nyt Mehtoselta, haki sieltä ylösnousevaa Mikaela Saukkosta, joka kaatuu tuolla kulmauksessa. Ja väkisin lähtee tuomaan Kuortanen kiekkoa ylöspäin sinne sitten Kuortanen päätyyn. Vahvaa karvausta. Julia Aaskuk selvitti hienosti tilanteen, mutta ei yli keskialueen tällä hetkellä saa Kuortanen kiekkoa. Anni Pere, jäähyni on istunut tässä ottelussa, tuo hienosti kiekko, niin nyt on paikka. Ja sieltä lähti sitten, taisi olla Lammin Aholta, hyvä veto, mutta vähän korkealle nousi tuo ja siinä sitten loppupeleissä ei Annelle tarkkia siellä ollut mitään vaikeuksia kopata kiekkoa. Ja näin aloitus sieltä Kuortanen kenttäpäädystä maalivahdista katsoen oikealta puolelta. Krista Parkkonen, kovaa vääntöä, kumpi joukkue kiekko saa, punaiset sen ottavat, IFK saa tuon kiekon, mutta ei saa kunnolla haltuunsa. Krista Parkkonen kulmassa, laittaa siihen Matilda Nilssonille, joka pyörähtää ja hakee varmaan kohta tutun vauhdin, lähtee kohti maalia, röyhkeästi kohti maalia, mutta ei saa sutaistua kiekkoa enää eteenpäin. Ja edelleenkin Nilsson yrittää tavoitella kiekkoa, nyt tulee 3-3 sieltä sitten Kuortaneelle. Kruukki. Kiekko ajautuu keskialueelle. Matilda Nilsson syöttää siihen Karina Rantamäki, mutta aika vahvasti oli Rantamäen mailla siinä pidettynä ja maalilaukausta ei saatu aikaiseksi. Ja Kuortanen pääsee kiekkoon. Tallinen tuo kiekon aina päätyyn asti. Anni Hietaharju tavoittelee sieltä Emmanuel Passard, mutta Passard ei aivan saa haltuun tuota kiekkoa. Se sen verran tuli tuosta laidan kautta ja otti siitä pientä kimmaria. Ja näin ollen Passard joutui varomaan, että ei ajaudu tuonne siniviivan väärälle puolelle. Eli paitsion puolelle ja näin ollen hän ei tuota kiekkoa saanut haltuunsa. Julia Liikala voittaa puhtaasti aloituksen. Kuortanen kuitenkin saa kiekon. Liikala on hyvin keskialueella vastassa jo, hoitaa keskushyökkäjän roolia siinä tunnollisesti jo puolustusasemissa ennen kuin Kuortanen pääsee edes aloittamaan tuota hyökkäystä. Krug taitavasti harhauttelee rohkeasti tuo kiekko ja saakin tuo sen keskialueelle saakka. Alskuukki.
Enna Mehtonen tuo kiekon päätyy, syöttää siihen Liikalalle, joka oli tullut paikkaamaan tuota puolustaja Mehtosen nousua. Kompuroi sen verran, että siitä sai jopa pienen paikan tyngän. Kuortanen, Loren Kova kuitenkin korjaa kiekon ja tulee väkisin sieltä. Nyt on pelaajia ollut pötköllään tuossa useampaan kertaan. Toivottavasti tuossa jäässä ei ole mitään, että kun jälleen tulee aivan avopaikka. Vähän turhan rohkeasti siinä IFK pelaa kolmassa. Lorenkova lähtee tuomaan tuosta, mutta hän ei saanut eteenpäin. Tuosta tulee potku. Mutta, ja tuon jälkeen kiekko ajautuu sinne oivalle maalipaikalle Kuortanen pelaajalle. Ja siitä tulee jäähy, veikkaisin kampitusta. Kyllä. Vähän tahattomasti jäi sinne Maila Kuortanen pelaaja jalkaan kiinni. Ja tuossa tuo tulee Mia Heikuri. Heikuri sinne lähtee istumaan 2 minuuttista ajassa 15.04. Vähän tuommoinen huolimattomuusjäähy. Siinä annetaan mahdollisuus tuo erotuomarille viheltää tuo jäähy, kun Maila olet metrin jäljessä ja Maila siellä vastustajan jaloissa ja siitä kaatuminen, niin siitä on aika helppo sitten tuo kampitusjäähy viheltää. Edellisessä ja ensimmäisessä ylivoimassa Kuortanen ei juurikaan saanut mitään aikaiseksi ja tälläkään kertaa ainakaan tällä ensimmäisellä minuutilla Kuortanen ei ole vielä saanut minkäännäköistä pakkopeliä tuonne IFK:n neljön alueelle. Ja edelleenkin hyvä purku Anniperältä aina tuonne Kuortanen päätyyn asti. Ja näin ensimmäinen minuutti on jo kulunut umpeen tuosta ylivoimasta. Ja Kuortanen lähtee rakentamaan seuraavaa tilannetta Ylikauppila. Ja tuo on kyllä paitsio. Kyllä. Elikkä Sofia Kari livahti sinne paitsioon. Huolimattomuusvirhe kyllä. Kuortanen hyökkäjältä. 45 sekuntia. Heikkurin jäähyä jäljellä ja vielä olisi aikaa rakentaa ylivoimaa, mutta ei tällaisilla suorituksilla. Ja näin ollen siinä livahtaa sitten tuo avausyritys pitkäksi. Ja aloitus tuolta Kuortanen kenttäpuoliskolta pitkä kiekko. 34 sekuntia jäähyä vielä jäljellä, 16.30 pelattu. Kokonaispeliaikaa ensimmäisessä erässä. Ja Kuortanen voitti tuon aloituksen, mutta se ajautuu IFK-pelaajille. Saukkonen pääsee tykittämään tuosta viivasta. Enni Virtanen kamppailee siellä kolmen Kuortanen-pelaajan keskellä. Saukkonen saa kiekon ja hänet otetaan kyllä aika rajulla tavalla siitä vastaan. Mutta se oli Kuoppala, joka tuumasi, että tästä ei muuten läpi mennä. Ja jälleen tuollainen huolimattoman sutaisu. Tällä kertaa se ei mene pitkäksi saakka. Locatelli lähtee tuomaan kiekkoa ja tuokin sen vauhdilla. Tuo aina päätyyn asti. Laittaa sinne maalin eteen. Siellä oli Rantamäki ja Nilsson, mutta kumpikin pelaaja oli sen verran pidetty, että ei päässyt tuon kiekkoon kiinni. Krista Parkkonen vähän tutumalla paikalla juuri tällä hetkellä tuon Locatellin nousun myötä. Ja
Tuostakaan ei tule pitkää kiekkoa. Matti Danielsson ahdistaa hyvin siellä. Siiri Yrjylä kiekkoon. Nyt on sekavaihto päällä IFK:lla. Yrjylä tulee nousee viivasta ja vie kiekko tuonne kulmaukseen asti. Vahvaa karvausta nyt IFK:lta. Se tuottaa tuloksia. Matti Danielsson saa kiekon, antaa siihen Yrjylälle. Yrjylä pääsee vetämään. Yläkulmaa tavoittelee, mutta ohi menee. Anni Hietahry pitää kiekon edelleenkin tuolla hyökkäysalueella. Ja nyt vahva IFK pääsee yksittäisiä pelaajia vaihtamaan. Kuorttanen ei pääse. Pääseekö tämän jälkeen? Vieläkään saa kiekkaa yli. Hietahry pitää hyvin kiekon, mutta ikään kuin lahjoittaa se nyt sitten Kuorttanen pelaajalle. Nyt taisi käydä keskialueen puolella tuo kiekko jo. Ja Kuorttanen pelaa, että ainakin osa pääsee vaihtamaan. Ja Julia Liikala väkisin tuli tuolta, mutta joku IFK:n pelaajista oli jo sitten ehtinyt paitsion puolelle. Tuosta lähtee tuo Siiri Yrjylän veto. Ja yläkulmaa siellä tavoiteltiin ja 4,5 senttiä yli tuosta ylärimasta. Ja näin lähtee käyntiin ensimmäisen erän viimeinen peliminuutti. Passaat kiekossa ja nyt siellä on Liikala. Hänet ottaa oivasti siitä kyllä Oona Koukkula. Todella upea. Ensin pelaaja ja sen jälkeen kiekko. Ja siitä avautuukin sitten Kuorttaselle paikka aina maalille asti. Jääskeläinen tökkää kiekon kuitenkin peliin. Liikala laittaa sinne Rosiäärille, hän ei saa kuitenkaan kiekkoa haltuun. 30 sekuntia peliaikaa vielä jäljellä ensimmäisessä erässä. Vähän sekavaa vääntöä tällä hetkellä. Krista Parkkonen tänään sentterin paikalla lähtee tuomaan kiekkoa. Nyt on kuitenkin 3 pelaajaa edessä. Parkkonen tulee kuitenkin väkisin, mutta sitten on ylivoima liikaa. Hyvin Kuorttanen siinä neutralisoi tuon Parkkosen nousun. Ja vielä kavautuu paikkas. Viimeinen sekunti ja näin summeri soi. Ensimmäisen erän jälkeen 0-0 tilanteessa. Muita tilastomerkintöjä ei tullut. IFK:lle 2-2 minuutin rangaistusta, mutta niiden aikana Kuorttanen ei juurikaan omaa pakkopeliä saanut aikaa. Jatkamme täältä Pirkkolan uima-jäähallista ja toivottavasti sähköjen kerran 15 minuutin kuluttua. Yeah.
seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year. Season.
näin alkaa kaikki olemaan valmista toiseen erään ottelussa. Oi, Kimmat vastaan kuortaneet. Ensimmäisessä erässä ei siis maaleja, 0-0 tilanteessa jatketaan. Ainoat tilastomerkinnät tulivat ajassa 4.44, jolloin IFK:n Antti Pere sai 2 minuutin rangaistuksen koukkaamisesta. Ja ajassa 15.04 Mia Heikuri IFK:sta sai 2 minuutin rangaistuksen kampituksesta. Malvehtien torjunnat ensimmäisessä erässä. IFK-maalilla Lumi Jääskeläinen 7 kertaa kiekon edessä ja Kuortaneella puolestaan Hannelle Tarkiaisella 12 torjuntaa. Joukkuethan ovat sarjataulukossa hivenen ehkä toisilla laidoilla. IFK:lla on pelattuna tällä hetkellä 6 ottelua ja niistä saldona 6 voittoa. Ja Kuortaneella vasta pelattuna 4 ottelua ja siellä menee tasan voitot ja tappiot, eli 2 voittoa ja 2 tappiota, ja näin ollen sarjasijoitus tällä hetkellä 6. Näin lähti ottelu käyntiin, mutta ottelu kello ei muuten lähtenyt käyntiin. Ja katsotaan missä vaiheessa toimitsijat huomaavat sen. Eipä liiku kello. Mutta peli kuitenkin liikkuu. Ja siellä mennään sitten. Kiekko on ensimmäisenä tuossa Kylliäinen. Nyt sen ottaa sitten. Ja upeaa läpisyöttöä haetaan. Matilda Nilsson oli siellä. Ja tähän on tuettu nyt muutos tähän kentälliseen todennäköisesti. Elikkä Krista Parkkonen ei olekaan nyt tämän kentällisen keskellä. Siinä on Julia Liikala, Loren Kova ja Matilda Nilsson. Katsotaanpa tässä ottelu edetessä, onko näihin tullut muutoksia vai oliko tuossa vaan vaihdot kesken. Ja nyt lähtee Matilda Nilssonilta. Kyllä edelleenkin samalla kokoonpanolla menee, eli siellä on vaan vaihdot kesken. Krista Parkkonen jatkaa tässä kakkosketjun keskellä ja laidolla Karolin Rantamäki ja Matilda Nilsson. Liikalla oli vaan siinä pitkä vaihto alla. Ja nyt lähtee Siiri Yrjöltä jalatalta, mutta ei virhemerkkiä näytä päätuomari. Kyllinen heittää tuonne keskialueelle. Rantamäki kiekossa laittaa sen päätyyn. Joukkueet vaihtavat, IFK vaihtaa. IFK:lta kolmoskenttä kehiin. Ja näin on koko kentällinen vaihdettu. Rokatelli tulee hyvin vastaan, siellä hyökkäys aloittaa Mustoselta kiekon pois. Rosier rajaa kiekosta ohi, mutta saa sen kuitenkin uudelleen tuolla maalin takana. Pitää kiekkoa ja laittaa sen uudelleen päätyyn. Nyt sinne menee IFK:n pelastaja Huotari. Siellä jää Kuortanen pelaaja vähän hänen allensa, mutta edelleenkään mitään rangaistavaa tuossa ei tapahdu. Ja nyt kovaa vääntöä siellä Tarkiaisen maali edessä. Kiekko menee aina päätyyn asti ja se tarkoittaa, että pitkä kiekko. Kuortanen pelaajat eivät pääse vaihtamaan, kun taas sitten IFK saa tuoreita jalkoja kentällisen verran. Ja IFK:lta sitten Liikalan kentällinen Basart ja Lorekova laidoilla ja puolustajana Anni Hietaharju ja Nenna Mehtonen. Ja nyt ollaan siellä maalin tuntumassa, mutta ehkä liiankin lähellä maalia ja Tarkiainen sulkee kuitenkin kiekon ja nyt sieltä nostaa sitten päätuomari käden ylös, näyttää huitomista ja se tulee IFK-pelaajalle. Jäähylle lähtee Nenna Mehtonen ja tuossa siellä on kiekko jo Tarkiaisen räpylän alla ja
Mehtonen menee sinne vielä ronkkimaan ja huitomaan mainollaan. Ja kun päätuomari on aivan hollilla siinä äärellä, niin aika helppo oli siitä sitten puhaltaa Mehtoselle 2 minuuttia. Melkoisen turha jäähy. Kiekko ei ollut millään tavalla näkyvissä enää Mehtosen sinne mennessä. Ja näin. Kuortanen saa sitten 3. ylivoimansa. Nenna Mehtonen istumaan siis. Huitomisesta jäähyä. Ja nyt saa Kuortanen paikan. Ensimmäinen ylivoimapaikka oli tulla siinä. Saako pakkopelin käyntiin noissa 2 aikaisemman jäähyn aikana? Kuortanen ei ole saanut varsinaisesti pakkopelin käyntiin, eikä saa sitä nytkään. Hyvin pelaa. IFK:n alivoima liikalla menee ahdistamaan tuonne päätyyn saakka. Ja näin ollen ei pääse Kuortanen rauhassa rakentamaan. Nyt lähtee kuitenkin kiekkoa tuomaan hyökkäysalueelle. Sen tuo Jenna Kaila taisi olla yksi ehkä kokeneimmista pelaajista tässä joukkueessa, Kuortanen nuorissa joukkueessa. Varjonen heittää päätyyn. Locatelli saa kuitenkin kammettua sieltä. Sitten Sofia Karikohan se oli siellä maali edessä. Ei vaan siellä oli Lisette Täksi ja sieltä Maila pelattiin pois. Ja Rumi Jääskeläinen pääsee katkaisemaan pelin. Siinä aloitetaan jommankumman joukkueen pelaaja varasti sen verran tuossa aloituksessa. Henni Virtanen IFK:lta aloituksessa. Tärkeä aloitus tietenkin tämä alivoima aloitus. IFK se voittaa. Locatelli pitää kiekkoa kulmassa. Kari ahdistaa. Kovaa vääntöä. Locatelli vikkelänä pelaajana ottaa kiekon. Ja saa, kun saakin sinne Rosiärille, joka laittaa kiekon aina tuonne Kuortanen päätyyn saakka. Ja nyt jos tuo aika pitää tuolla taululla paikkansa ja kello, kun se ei lähtenyt aluksi liikenteessä, niin tarkoittaa, että 30 sekuntia olisi vielä IFK:lla sitten alivoimaa jäljellä. Ja näin ollen vielä hetki olisi aikaa Kuortanen rakentaa pakkopeliä. Kari pitää kiekon ja nyt kun saadaan sitten se kuvio aikaiseksi, eipä aivan saada siellä. Siiriydellä pääsee sen verran mailallaan väliin, että kiekko ajautuu tuonne keskialueella. Ja vielä on hyökkäyksen poikainen ja Kylliäinen pelaa hienosti tuon tilanteen. Ja näin on jäähy lusittu sitten kokonaisuudessaan. Krista Parkkonen ahdistaa siellä hyökkäyspäässä. Mehtonen tulee jäähyltä pois, jää kentälle. Ja Sundelin. Ei saa pidettyä. Karre Rantamäki tulee näyttää, että näytetään kiekko pois. Ja nyt on 2-1 paikka siinä. Saako? Ja Krista Parkkonen, mutta liian lähellä ajautuu maalia siinä. Upeasti siinä rakentaa paikan Karolina Rantamäki ylösnousevalle Krista Parkkoselle, joka ei aivan ajoissa saa tuota kiekkoa haltuun. Se ajautuu sitten aivan tuonne Tarkiaisen maalin eteen ja näin ollen ei päässyt harhauttamaan eikä päässyt laukaisemaan ja Kuortanen selviää säikähdyksellä tuosta hetkestä. Locatelli kiekkoon siellä omassa päässään IFK:lle, antaa siihen viereen sitten Lamminaholle. Lamminaho takaisin Locatellille ja Locatelli ei oikein yletä tuohon kiekkoon. Kiekko kuitenkin keskialueella. Heikuri ei saanut kiekkoa. Locatelli jälleen, jolla alkaa olla aika pitkä vaihto, pitkä alla. Vielä kuitenkin tossu kulkee. Ja erittäin huolimaton syöttö sinne keskelle suoraan Kuortanen pelaajalle. Siinä oli ehkä tämmöistä väsyneen pelaajan ratkaisua. Ja vieläkään ei pääse Locatelli vaihtoon. Ja nyt on kyllä tyttö melkoisen puhki. Täks pääsee vetämään Lumi Jääskeläisen räpylän kautta. Ja edelleenkin laitavasti tulee sieltä. Nyt Locatelli jälleen kiekossa. Ja jää sinne alle sitten väsyneenä tuonne kulmaukseen. Ja nyt on niin puhki Locatelli, että katsotaan jaksaako edes tuonne vaihtoaitioon asti luistella. Todella pitkä vaihto.
täks kiekkoon. Hietaharju saa mailaa vähän väliin, Pasa tahdistaa siellä ja upeasti tulee sieltä Kokora, mutta menettää kuitenkin kiekon. Nyt sinne vähän kimmahtaa aina sinne IFK maalle saakka. Saukkonen, Passad, Locatelli. Oli menettää, mutta Hietaharju tulee apuihin. Nyt on vähän sekavaa söhelystä tässä keskialueella. Heti tuon jäähyn jälkeinen aika. Kumpikaan joukkue ei oikealle saanut kuvioitaan kuntoon. Kokora laittaa sinne maalin suulle, mutta siellä ei ole omia pelaajia. Saukkonen taistelee, Pasadi tulee apuun ja nyt Krista Parkkonen, tänään sentterin paikalla pelaava puolustaja Krista Parkkonen. Hietaharju, Pasad laittaa pikkuisen sokkona sinne keskelle. Lolekova. Ja Vuortaneita karkaa pitkäksi tuo kiekko kyllä. 7.52 pelattu ottelu toista erää. Tilanne edelleenkin 0-0 ja täytyy sanoa, että oli tuonne jonkin verran sekava vaihe tuon IFK jäähyn jälkeinen aika. Kumpikaan joukkue ei oikein saanut kuvioitaan kuntoon. Rauhoittuuko se nyt sitten tässä, kun saadaan oikeat kokoonpanot ja omat kokoonpanot kummallekin joukkueelle tuonne kehiin. Krista Parkkosen kakkoskentällinen jäällä Kylliäinen. Aloitus tulee hänelle, ohjaa siinä maalin eteen. Siellä on Messier. Nyt tähän on tullut pientä muutosta. Kyllä. Matilda Nilsson ei ole nyt tässä kentällisessä mukana. Oliko se väliaikaista vai mikä oli tilanne? Messier oli kuitenkin kentällä. Kyllä, nyt näyttää, että muutoksia on tullut. IFK:n ketjukoostumuksiin Mia Heikuri ja Huotari vasemmassa laidassa ja Matilda Nilsson viilettää nyt täällä oikeassa laidassa. Ai ai, rumasti nyt koukkaa siitä Matilda Nilssonia, joka ajautuu maalia päin. Nyt saattaa olla, että tuo naisilla tuo ristikko oli kyllä aikamoisena apuna tuossa tilanteessa. Kovia kokee Nilsson tuossa vaiheessa. Ja Alisa Ylikauppila lähtee sitten lusimaan tuota rangaistusta ja näin ollen IFK pääsee yrittämään nyt sitten ensimmäistä kertaa, miten lähteekö ylivoimakuviot kuntoon. Näyttää, että Nilssonille ei ilmeisesti ainakaan mitään pahempia. Vähän hän päätään siinä pyörittelee ja ristikkaa hamuilee tuossa kypärässä, mutta hän jää kuitenkin kentälle, eli IFK marssittaa tähän sitten ykköskentästä tai ykköstykkensä, eli Matita Nilssonin ja Karolin Rantamäki. Julia Liikala tulee sinne aloitukseen sentteriksi ja puolustajaksi tähän ensimmäiseen ylivoimakentälliseen tulee sitten Locatelli ja Anni Hietaharju. Sen verran maali liikahti pois tuolta jalustolta, että tuomarit joutuvat vähän puusepän hommiin, poraa esiin ja uudelleen maali tuonne maalikehykkö kiinni tuonne omiin jaluksiinsa. Ja näin. 8.12 ajassa istumaan Vuortane alivoimalla ja ei saanut poikki, hienosti pitää Julia Liikalla tuosta viivaa ja nyt on Locatellilla paikka, hyvä vihainen veto lähtee kohti maalia, Vuortane yrittää purkaa ja ei aivan saa Anni Hietaharju pidettyä sitä, Locatelli lähtee hakemaan omasta päästä kiekkoa ja ottaa vauhtia ja nyt on tilaa, nyt vaan kiekkoa ylös asti, ottaa ehkä turhan kaaroksen tuossa, mutta tuo upeasti se tuonne päätyyn saakka ja nyt on mahdollista saada sitten IFK:lla ylivoimakuvia kuntoon. Karina Rantamäki antaa siihen Hietaharjulle, Hietaharju viereen Liikala, Liikala siirtää Karina Rantamäelle
Rantamäki panee ehkä vähän turhan pieneen siinä. Siellä olisi nimittäin Locatelli ollut kyllä viivassa aika hyvin. Nyt se onkin Locatellilla. Locatelli yrittää maalia kohti ja laittaa siihen, voisiko sanoa melkein tutusti, ensimmäisen pelaajan suojuksiin. Hietaharju. Nilsson. Toinen. Ja siinä on maali. Matilda Nilsson antaa kostoiskun tuosta saamastaan rumasta kohtelusta. Ja ylivoima maali. Ajassa 29-23. Matilda Nilssonilta. Hietaharju jättää kiekon. Matilda Nilsson kaartaa maalille. Ja siitä hienosti puolustajan jaloista. Tarkianen ei tuota kiekkoa nähnyt ennen kuin kuuli, että tuosta se sujahtaa. Sieltä sen oman pelaajan jalat ovat sen verran maskissa, että... Ja upea ranneveto. Matilda Nilsson. Näin, IFK näytti vähän Kuortanen ylivoiman pelaamisen mallia. Kuortanen on päässyt jo 3 kertaa pelaamaan 2 minuutin ylivoimaa ja oikeastaan kuviotakaan ei ole ihan saatu kuntoon. IFK puolestaan hyödynti heti ensimmäisessä jäähyssään tuon ylivoiman ja Matilda Nilsson pääsee näyttämään rannelaukauksessa tehoa ja siirtämään IFK:n 1-0 johtoon. Tilanne jatkuu edelleenkin täällä päädyssä melkein samanoloisena kuin pakkopeli olisi päällä, eli IFK saa tästä selkeästi lisää virtaa. Kuotari ja Rosier kiekossa. Rosier ottaa kiekon. Nyt se tulee Huotarille ja Saukkonen pitää Kyljänen, ehtii ilmeisesti kiekkoon ensin, saakin se tuonne kulmaukseen. Ja kovaa painostaa nyt IFK. Hiilostaa täällä hyökkäysalueella ja pääsee yrittämään siitä. Se oli Henni Virtanen. Liikala vähän hätäisesti sutkaisee sen kohti tuonne viivaan ja siellä sitten Mehtonen ei pystynyt pitämään kiekkoa hyökkäysalueella. Ja Mehtoselta. Mutta sinne ehtii Liikala kuitenkin tuonne kiekkoon. Mehtoselta oli kyllä aikamoisen harha syöttö tuonne päätyyn, mutta Liikala nopeus pelasti asian ja siitä ei tullut pitkää kiekkoa. Ja näin tuo Kuortanen pääsee tuon painostuksen hyvin purkamaan ja saa itse pidettyä nyt tuolla hyökkäysalueella kiekkoa. Sundelin, vahva luistelija Sundelin. Törmää kuitenkin Liikalaa. Hyvin liikkuvat nämä nuoret Kuortaneen pelaajat. Luistin kyllä todellakin kulkee. Ja siellä pääsee kokeilemaan jo sitten. Tallinen pääsee kokeilemaan jo lumijääskeläisen patjojakin. Ja niin hitaasti lipuu tuo kiekko, että siitä ei tule pitkää tällä kertaa. Ja nyt tuli huolimaton syöttö sitten Kuokkalalta, Koukkulalta. Ja Passat hakee maalipaikankin siinä itselleen. Nyt on luistelukilpailu. Locatelli on nopeampi kuin Jenna Kaila. Juuri sen verran, että tehtiin kiekko ensin. Krista Parkkonen menettää kiekon. Krista Parkkonen uudestaan. Lähti oman maalin takaa, antaa rauhallisesti sen Rantamäen. Rantamäki hakee Nilsson ja Nilsson saakin kiekon 1-1. Nilsson pääsee vetämään ja yritti aivan samanlaista ratkaisua kuin äskenkin, eli suoraan siitä jaloista. Tällä kertaa se osuu sen verran Kuortanen pelaajan jalkaan, että se ei mene maalia kohti tai maalille saakka. Nyt on tullut ottelun vauhtia. Kuortanen pelaajatkin, nuoret pelaat, todella hyviä luistelijoita. Jos heille antaa tilaa, niin tulos on hyvän näköistä. Silloin Rantamäki tällä kertaa. Ensimmäisenä kiekkoon Rosier. Ja
vihainen jääkuti sinne, mutta menee maalista ohi ja ajautuu tänne keskialueelle aina puolustusalueelle saakka. Puotari 3-2 olisi siinä IFK:lla. Puotari heittää kohti maalia ja Tarkiainen ottaa kiekon haltuunsa ja se tarkoittaa, että tulee Vuortanen oman päin aloitus sieltä Tarkiaista katsoen oikealla puolella P-piste aloitus. Siellä erotuomari. Ahaa, siellä toinen erotuomari huomaa, että yksi maila on unohtunut jollakin pelaajalla ja siellä sitten Kuortanen pelaaja saa työvälineensä takaisin, eli Lisette Tax oli sen kadottanut, mutta hänkin pääsee jatkamaan peliä, kun on jollain mitä pelata. Rosier. Vieläkin Rosier kiekossa. Tuotari. Heikuri, hieno rystys. Neppi lähti siitä ylöspäin pienestä tilasta, mutta Tarkiainen on pelannut kyllä hyvän pelin. Tuossakin hän pitää paikkansa odottaa tuon laukauksen rauhassa. Se tulee todella yllättäen tuo tilanne tuossa noin. Erittäin kärkkäästi pääsee Heikuri tuohon kiekkoon. Aloitukseen Julia Liikala vastassa hänellä. Virtanen ja vihainen veto. Pasat on nyt muutaman kerran väläyttänyt myöskin tuota hyvää laukausta, mutta ehkä vähän pienistä kulmista ja Tarkkia siellä ei kuitenkaan ole vaikeuksia torjua niitä. Liikala antaa Mehtoselle, Mehtonen lähtee tuomaan kiekkoa tuossa ja näin tuon hyökkäisellä sitten kaatuu sitten omia aikojaan, menettää samalla kiekon. Ojala, Mehtonen ahdistaa Ojalaa, kovaa vääntöä, kiekon ottaa Pasaan. Ja sieltä sitten sutaisu toiselta puolelta Liikala ja se taitaa kimmota sitten Kuortanen pelaajan mailasta aina tuonne muikkuverkkojen puolelle lähelle tuota IFK-vaihtoaitiota. Kokonaispeliaika on 34-26 pelattu, IFK johtaa, tulee ylivoiman maalilla 1-0. Kylliäinen heittää päätyyn. Matilta Nilsson lähtee ehkä tuttuun vauhtiinsa. Tuossa pyörähdykset siinä. Karilla Rantamäki pokkaa hyvin. Ja nyt Matilta Nilsson kuitenkin menettää tuon kiekon. Ja hieno läpiajo yritys siinä. Hyvässä vauhdissa oli menossa siellä Kuortanen pelaaja Jenna Kaila, mutta ei aivan saanut tuota. Tuo oli toinen vai kolmas kerta, kun tuommoinen harppuna hyökkäykseen. Tämä on kyllä varmaan harjoiteltu kuvio kuorta näitä, että heti jos paikka tulee, niin nopea harppuna hyökkäys ja se saattaa vielä tuottaa tuloksen, jos IFK ei ole tässä hereillä. Kylliäinen ja siitä tulee jäähy. Kyllä, Kylliäinen itse varmasti lähti tuomaan kiekko ylöspäin ja kun vastustaja ei saanut kiekkoa pois eikä pelaajaa pysähtymään, niin joutui turvautumaan sitten vääriin otteisiin ja näin ollen Sofia Sundelin lähtee istumaan 2 minuuttia tuosta Kylliäisen pysäyttämisestä. Ja toinen ylivoimakuvio lähtee sitten ajassa 35-15. Sundelin istumaan ja IFK saa heti pidettyä kiekon tuolla hyökkäysalueella ja nyt katsotaan, että saako myöskin kuvion aikaiseksi. Nyt Parkkonen on tullut tänne viivaan tutulle puolustajan paikalle, eli tämmöinen ylivoimakuvio. Yrjölä ja Parkkonen ovat siis puolustaneet tässä näin ja Oren Koova siirtää sinne kulmaan. Yrjölä on noussut tuolta puolustajan tontilta ja lähtee hakemaan paikkaa. Antaa sinne viereen Pasaadille. Pasaad laittaa kulmaukseen ja Rosier hakee etu yläkulmaa, mutta sen verran siinä viivyttinen laukauksessa Tarkiainen ehti kyllä sulkemaan tuon etukulman todella hyvin. Laukaus olisi pitänyt lähteä ykkösellä kyllä eteenpäin. IFK vaihtaa ylivoimapelaajia ja
Kuortanen alivoimapelaaja. Hietaharju laittaa päätyyn. Matilda Nilsson ei saa kiekkoa. Ja ei saa pidettyä Hietaharju tuota kiekkoa ylhä Locatelliin. Kelaa vauhtia. Ja huolematon syöttö, mutta nopeat hyökkäät, IFK-hyökkäät ehtivät kuitenkin tuohon kiekkoon. Matilda Nilsson antaa siihen Liikalalle ja ai, upea maali. Liikala nousee sieltä P-pisteiden välistä tuohon Matilda Nilssonin sinne heittämään kiekkoon tuota päädystä. Ja näin ollen 2-0. Tuossa Matilda Nilsson harhauttaa, katsoo kun Liikala nousee sieltä ja ykkösellä Liikala vetää. No, se kyllä ensin pysähtyy vähän tuo kuortane pelaaja luistimeen, mutta siitä sitten liruu aina tuonne loppuun asti, eli maalin perukoille. Ruotsalaisvallittena sanottu Den Glider in, ja tuolta se lippuu. Tarkkianen ei vaan kerta kaikkiaan nähnyt tuota kimmattelutta kiekkoa. Ylivoima tuottaa IFK:lle tulosta, eli tehot tänään ylivoimalla 100-prosenttiset. Anni Peren laittaa itselleen kiripallon tuonne päätyyn, ehtiinkin siihen ensimmäisenä ja saa vieläkin pidettyä kiekon päädyssä, laittaa sinne päätyyn. Nyt Liikala Karin kanssa väännössä, kiekon ottaa loppupeleissä sitten Kyllienen, tulee viivasta vastaan, laittaa päätyyn ja saa uudestaan pidettyä vielä kiekon ja nyt menee päätyyn saakka. Kari kiekossa, Rantamäki ei vaan, Liikala ahdistaa todella vahvasti. Liikala, tässä on nyt tämmönen pieni yhdistelmä. Liikala on tullut tähän neloskenttään sitten keskelle ja Siiri Yrjölä taiteilee. Tarkkianen ulkona maalistaan, Matilda Nilsson kaatuu hänen päälleen. Tarkkianen tällä hetkellä mailaa tuolla maalilla. Ja kovaa vääntöä ja vieläkin Lorenkova. Tarkkianen torjuu nyt ilman mailaa. Maila on siinä metrin päässä, mutta hän ei pääse sitä noukkimaan. Matilda Nilsson. Liikala. Ja nyt siellä sitten Kari kompastuu tuohon Tarkkiaisen jäässä lojuvaan mailaan. Kyllienen on jo omassa päädessä, antaa siihen Nilssonille, Nilsson antaa siihen Rantamäelle. Hieno kuvio ja loppuun saakka, ja ai mikä maali! Kyllienen heittää sieltä Nilssonille, Nilsson Karina Rantamäelle ja tämä taiteilee upean maalin. Siitä lähtee ja harhautukset ja vielä maalivahtia, näin! Ajassa 38-42, upea maali. Karlen Rantamäki, Matilda Nilsson ja toinen syöttäjä Olivia Kylliäinen. Siinä oli mallia. Ja käynnissä on myöskin toisen erän viimeinen peliminuutti. Locatelli kelaa vauhtia. Tuo keskialueelle hyvä luistelu. Aina loppuun asti saa siirrettyä kiekon myöskin kohti Tarkkiaisen maalia. Sitä tulee yksi torjunta Tarkkiaisen lisää. Varsinainen maalilaukaus tuo ei ollut. Rosier pitää kiekkoa. Laittaa sen sinne päätyyn, mutta siellä ei enää ole IFK-pelaajia. Ja Locatelli menee vaihtoon. Pitkiä vaihtoja pelaava Locatelli. Hänen tilalle tulee Yrjölä. Liikala pomppivan kiekon saa kuitenkin sen kesytettyä. Laittaa eteenpäin Lorenkovalle. Lorenkova siirtää hienosti Liikalalle.
ihan niukasti meni paitsien. Hienosti Lorenkova siirti sitä selän taakse liikalla, mutta taisi lipua juuri muutama sentin itse tuonne sinisen viivan väärälle puolelle. Eli paitsion puolelle 12 sekuntia aikaa. Toista erää jäljellä. Ainakin tämä yksi aloitus tässä vielä saadaan aikaiseksi. Liikala aloittaa sitä eteenpäin. Sinne Lorenkova ja Yrjölä. Yrjölä mailla pidetään kuitenkin hyvin ja näin ollen tuosta ei ehdi pitkään tulemaan, kun summeri jo soi. Kaksi erää takana. Ja toisessa erässä alettiin näkemään myöskin maaleja. Ja sieltä tuli maalivahtien torjunnat myöskin. 11 torjuntaa Hannele Tarkiaisella ja Lumi Jääskeläisellä 4. Ja se kertoo myöskin tuosta pelin painopisteestä. 3-0 tilanteessa jäädään odottamaan ottelun kolmatta erää. I can't wait to leave this town, 'cause daily I've been feeling down.
Ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain.
ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Kaikki valmiina ottelun kolmanteen erään. Tauko on jäljellä vielä 20 sekuntia. Ja toisessa erässähän täällä alkoi ottelussa tapahtua. IFK:lla oli kaksi ylivoimaa ja kummankin ylivoima aikana IFK onnistui tekemään kuvioiden päätteeksi maalit. Eli 2-0, 1-0 maalin teki Matti Danielsson, 2-0 maalin Julia Liikala. Ja sitten erään loppupuolella upean kuvion päätteeksi Karolina Rantamäki teki upean 3-0 maalin Matilda Nilssonin ja Olivia Kylliäisen syötöistä. Näin jatketaan kolmanteen erään ja sen verran vielä tuosta, no katsotaanpa tämä tilanne ensin loppuun saakka, kuortanettua kiekon tuonne päätyyn saakka ja nyt kohti Lumi Jääskeläisen maalia, pieni sutaisu Nenna Mehtonen kiekkoon. Ja se ajautuu tänne keskialueelle. Vähän hätiköity syöttyy, ehkä kuorttainen pakinta siitä. Ja aina tuonne Tarkiaisen maalille saakka. Ensimmäinen vaihto ohi, 36 sekuntia pelattu. Ja
Katsotaan, onko Matti Danielsson pelikykyinen. Hän sai todella kovan tällin tuossa toisen erän lopussa ja piteli jonkin aikaa päätään, mutta näyttää ainakin tällä hetkellä siltä, että täysin pelikuntoinen IFK lähtee rakentamaan hyökkäystä. Karolan Rantamäki toiseen laitaan siellä kiitävälle Matti Danielssonille, joka ei kuitenkaan pääse ajamaan maalia kohti ja uudelleen kiekko tänne keskialueelle. Locatelli, Rantamäki kieputtaa tuonne kulmaan, heittää maalille, nousi siellä Locatellille, joka ei saa kuitenkaan kiekkoa. Locatelli taistelee kiekosta Karin kanssa. Ja Rosier on myöskin mukana tuolla päädyssä. Locatelli pitää viivaa. Ja menettää kuitenkin kiekon ja näin ollen Kuortane pääsee tulemaan. Lamminaho on tuossa kilpajuoksussa tai luistelussa nopeampi. Saa kiekon Rosierille. Rosier heittää sinne Huotarille, joka ei aivan ylety kiekkoa. Nyt on vähän tällaista sekavampaa tällä hetkellä tämä peli. Kiekon menetyksiä ja harhasyötöjä. Mutta toisessa erässä oli vähän samantapaisesti, jonka jälkeen kontrolloidumpia hyökkäyksiä alkoi tulemaan ja jälleen ei löydä tuo Hietaharjun kiekko perille saakka ja nyt se on jo Kuortane pelaajilla. Ja vähän tuommoinen päämäärätön sutaisu. Nenna Mehtonen on tuossa kiekossa ensin ja sieltä sitten pitkä kiekko. Myöskin muualla on pelattu tänään naisten liigaa. Oulussa Kärpät kohtasi HPK, siellä ottelu päättyy HPK:n voittoon 3-1 ja pienenä yksityiskohtana HPK:n maalille palannut Noora Räty torjui ottelussa 51 kertaa, kun Kati Asiakainen siellä Kärppien maalissa koko ottelussa 19 kertaa, siis 51 torjuntaa. Noora Räty on nostamassa HPK:ta selkeästi tuonne keskikastiin omalla panoksellaan. Ja Siiri Yrjölä kiekossa omassa päädyssä. Kuortane aggressiivisesti karvaa. Kiekko saadaan kuitenkin keskialueelle saakka. Liikala pääsee kiekkoon. Nyt Loren Kova oli siellä takakulmalla. Liikala ajaa itse. Hyvin kuitenkin Kuortane-pelaajat pystyvät eliminoimaan tuon lopullisen maalille ajon. Ja nyt lähtee kiekkoa tuomaan sieltä Kuortanen Koukkula. Ja neljä pelaajaa on kuitenkin vähän liikaa. Nyt Lorenkova yrittää samaa, antaa siihen viereen Krista Parkkoselle. Krista Parkkonen ajautuu kulmaan, laittaa kohti maalia. Maalin takana Saukkonen, Lorenkova. Ja Tallinen tuo kiekkoa Karin kanssa yhdessä. Kuoppala ja Ylikauppilan veto. Lumi Äskelän ei nähnyt tuota kiekkoa, mutta se meni niin paljon yli maalin, että Lumi Äskeläisellä ei sen puolesta ollut pelkoa maalista. Ja nyt lähtee Locatelli tuomaan kiekkoa, menettää kiekon helposti, häneltä ottaa Ylikauppila kiekon pois. Matti Danielsson häärää sieltä ja aggressiivisesti päällä, eikä anna minkäännäköistä rauhaa siellä sitten Kuortane puolustajille. Kiekko keskialueelle. Kummatkin joukkueet vaihtavat. Rosier heittää sinne keskelle. Heikuri saa kiekon. On kuitenkin yksin Kuortane pelaajien keskellä. Nyt muut pelaajat tehtävät mukaan. Rosier laittaa sinne viivaa. Lamminaho kesyttää kiekon tuo kulmauksen. Laittaa maalia kohti sen. Siellä on kovaa vääntöä. Hyvin Kuortane puolustajat pitävät IFK hyökkää taisossa siellä maalin kulmilla. Karolin Rantamäki taistelee kiekosta, saa kuin saakin kiekon, antaa siihen puolustajalle Anni Hietaharju. Anni Hietaharju toimittaa kiekkoa maalia kohti ja sieltä sitten pelaajien jaloista se menee tuonne kulmaukseen saakka. Ja Kuortane jälleen nopean hyökkäyksen. Kyllä täytyy sanoa, että Kuortane pelaajien yleistaso tähän luisteluun ja luistelunopeuteen on kyllä todella hyvää. Todella sulavasti nämä nuoret Kuortaneen pelaajat, lukiolaiset liikkuvat.
Koukkula menee aina tuonne Tarkiaisen maalille asti, Koukkula uudelleen ja lähtee tuomaan kiekkaa rohkeasti, itse varmasti tulee siitä IFK hyökkäjien välistä, saa toimitettua tuonne päätyyn saakka. Kovaa vääntöä siellä, Nurminen on ainakin kuortanut pelaajista Rosierin kanssa väännössä siellä. Kovaa kaivamista. Ei, siellä oli Kylliäinen oli alimpaisena eikä Rosiari. Nyt Kylliäinen kiekossa heittää sinne keskelle hienosti. Anni Pere löytyy. Vihervuori välttää paitsion ja Pere laittaa kohti maalia. Hyvä kuvio oli siinä näiltä nelosketjun tytöltä. Vihervuori ja Pere. Kaksi. On aikaa mittarissa. 3-0 IFK:lle. Ja Vihainen on ennamehtoisen veto. Tarkiainen kuitenkin torjuu. Saukkonen yrittää pitää viivaa, ei onnistu, mutta sen tekee Liikala. Pääsee vetämään ja kunnon veto laukaisi ja uhrautuvasti heittäytyy siihen eteen sitten Julia Alskog. Mustonen lähtee tuomaan kiekkoa. Ja tuommoista harppuna yritettiin kuitenkin sen verran, sinne saa mailaa väliin Virtanen, että pitkää kiekkoa ei tule. Ja nyt Nenna Mehtoselta vähän harkitsematon heitto tuonne keskialueelle, mutta menee kuitenkin sinne saakka. Mehtonen lähtee tulemaan, laittaa kiekon päätyyn. Aika väsyneen näköisellä lähtee itse perään. Ja nyt kelaa vauhtia Sundeliin. Ai, tulee kolmen pelaajan välissä, mutta siihen myöskin pysähtyy Krista Parkkosen ja Locatelliin. Ja tässä nyt on tehty ilmeisesti, onko tehty muutoksia, onko Krista Parkkonen peräti puolustajan paikalle palautunut, ainakin juuri tällä hetkellä näyttäisi siltä. Ei, kyllä edelleenkin Parkkonen jatkaa tuossa keskushyökkäjänä Nilssonin ja Rantamäen kanssa. Ja nyt tulee paikka, Koukkula vielä yritti syöttää, mutta Kari oli pidettynä, siinä olisi ehkä Koukkulan kannattanut vain itse vetää, kun Kari oli niin hyvin tuolla IFK-pelaajan pihdessä. Ja vieläkin Koukkula saa pidettyä siellä. Ja nyt lähtee Locatelli täältä omalta laitalta nousemaan. Karoliina Rantamäelle kiekko. Mutta hyvin ovat kuortaneet pelaat ryhmittäytyneet sinne ja pitävät omat pelaajansa aisoissa. IFK lähtee vaihtoon. Ja tuota harppuun, että niitä on harjoiteltu. Nyt se tulee Täksille. Se oli varmaan jo neljäs kerta tuommoinen hyvin ja onnistunut läpi ja jo yritys. Tuolta lähtee heitto keskelle. Täksi ottaa sen haltuun ja pääsee aina vetopaikkaan saakka. Törmää siinä loppuvaiheessa sitten Siiri Yrjelän kanssa. Ja siellä ilmeisesti sitten jommankumman todennäköisesti tällä kertaa kuortaneen pelaaja kaaren ulkopuolelta aavisti vähän liikaa ja näin ollen tuo aloitus uusitaan. Virtanen voittaa kuitenkin aloituksen. Ojala pitää kiekon päädyssä. Kylliäinen kiekkoon, tekee pyörähdykset, antaa siihen Yrjölle ja Yrjölä keskelle. Hienosti ottaa heikurisen vastaan. Rosier saa pientä tälliä siinä poskeen. Mailakin menee ja Yrjölä saa pidettyä kiekon päädyssä. Hyvät harhautukset, laittaa kohti maalia. Pysähtyy kuitenkin sinne siellä olevien pelaajien jalkoihin. Heikuri. Ja Kylliäinen on siellä päädyssä myöskin. Häntä paikkaa kuitenkin täällä hyvin täällä Saukkonen. Saukkonen kiekossa karttaa, lähtee tuomaan kiekkoa rohkeasti. Saa tuotua, ei saanut tuotua ja nyt on paha paikka Sundeliin. Kärkäs on tämä Sundeliin. Heti kun tulee paikkaa, niin kohti maalia laukaus lähtee kyllä todella vahvasti vai? Kyllä. Sofiana Sundeliin on ollut ehdottomasti yksi kuortaneen parhaita ja kärkkäimpiä pelaajia tänään. Kuortane voittaa aloituksen. Ovela veto siitä. Lähtee Jenna Kailalta tolle puoli huolimaton
vartalon harhautus ja siitä veto, mutta Lumi Äskelän näkee kiekon kuitenkin koko ajan ja koppaa sen tuohon isoon räpyläänsä. Aloitus sieltä IFK puolustuspäästä maalivahdista katsoen oikealla puolella ja Krista Parkkonen voittaa aloituksen puhtaasti. Petra Lamminaho tavoittelee Nilssonia ja Nilsson saa mailan väliin. Kiekko ajautuu tuonne kuortanne päätyyn. Nilsson vahvasti perään. Krista Parkkonen taistelee, häviää kuitenkin tuonne. Nea Tervonen tuo kiekko keskialla. Krista Parkkonen saa sutaistua sen jälleen tuonne kuortaneen päätyyn saakka. Ja nyt kärkkästi tulee jälleen IFK päälle. Kanan Rantamäki oli kiekossa ensimmäisenä siinä ja toisella puolella Matti Nilsson. Krista Parkkonen hakee vanha-aikaista siitä, pääsee vedollekin, mutta Tarkiainen saa kuitenkin pidettyä etukulman vahvaa. Kolme kiekkoa on mennyt Tarkiaisen taakse tänään, mutta kyllä Tarkiainen on pelannut myöskin vahvaa peliä tänään. Koko Kuortanen joukkue on ollut ennakkoluulottomasti nuori joukkue. Selvästi kuitenkin vahvempaa IFK:ta vastaan ja tällä hetkellä niin, ja siellä on Nenna Mehtonen. Aloitus, puhdas aloitusvoitto IFK:lle. Tuossa puhdas voitto Nenna Mehtonen kiekossa ja siitä lähtee veto ja hyvä maski siellä edessä. Aloituksessa oli Miia Heikuri. Puhdas aloitusvoitto. Ja Nenna Mehtonen käännähtää viivassa, heittää kohti maalia. Ja sieltä kahden pelaajan maski oma. Ja sitten huoltari IFK vihollisista siellä edessä. Ja näin on juuri äsken kehuttu Tarkien yllätetty. Ja tuostakaan maalista ei juurikaan kyllä Tarkiasta voi sormella osoitella. Siinä oli kyllä IFK-mallia sille, millä tavalla hyökkäyspään aloitukset hoidetaan ja miten kiekkoa toimitetaan kohti maalia. Puhdas 6-0 voitto. Mia Heikon tuossa aloituksessa suojaa vielä kiekkoa ja toimittaa sen sinne Mehtoselle. Mehtonen pyörättää, katsoo kohti maalia ja heittää sinne suuntaan. Ja hyvä maski edessä ja Tarkiainen on yllätetty neljännen kerran tässä ottelussa. Niin, Mehtonen siellä vähän innostui jo tuosta maalista niin paljon, että päätti lähteä uudestaan rynnistämään kohti hyökkäyspäätyä, mutta nyt oli kyllä aika kova luu siellä edessä. Siihen kyllä Mehtonen pysähtyy kuin seinään. Kyllienen tuon aloituksen jälkeen ensimmäisenä kiekkoon omassa päädyssään. Julia Liikala hakee sieltä Pasadia. Vähän oli ehkä ylioptimistinen tuo yritys tuonne ja uusi kuvio. Ja nyt Liikalalta karkaa sitten kiekko tuonne päätyyn saakka. Siinä oli varmaan jotain ajatusta, mutta nyt se ajatus ei tänne Lehterille saakka kyllä tule. Ja siinä Liikala ja Pasad keskenään nauravatkin, että tämä harjoitettu kuvio ei mennyt harjoituksessa ihan samalla tavalla kuin nyt. Eli pitkä kiekko, jatketaan sieltä IFK kenttäpuoliskosta. Aloituksessa oli siellä Nurminen vastaan Liikala. Ja nyt luistelukilpailuun Loren Kova. Ei tällä kertaa pärjää sitten Kuortanen Talliselle. Mutta kiekko ajautuu IFK:lle, Locatelli, ja vetää tutusti siihen ensimmäisen pelaajan suojiin. Se on aina vaarallinen paikka siinä alimpana pelaajana. Ja jäähy tulee. Siellä Lorenkovalla jäi maila vähän ehkä kiinni ja hän vetäisi sen irti. Näin oli ainakin tilanteen näkevinä, niin tuolla mennään. No kyllä siinä, no joo. Kylki kylkeä vastaan. Mutta ehkä siinä sitten koukun verran
myöskin mailla nousi. Ja näin ollen sitten Kuortane pääsee yrittämään neljättä kertaa ylivoimaa tässä ottelussa. Estäminen oli sitten jäähyn syy. No. Nyt Kuortane, saako vihdoin viimein tämän jäähyn aikana ylivoimakuviota kuntoon? Vielä aiemmin sitä ei ole nähty, että kolmen aiemman jäähyn aikana. Ja kyllä. Täks siellä vahva pelaaja ja kyllä heikot jää jalkoihin siinä. Locatelli vähän yrittää huitoa perään, mutta siinä ei kyllä mitään vääriä otteita täksi käyttänyt. Oli vain vahvempi ja isompi pelaaja. Nea Tervoinen aloituksessa siellä Huotarin kanssa. Kiekko Koukkulalle viivaan. Sundelin hakee sieltä takakulmalta täksiä. Kuortane pitää kiekon päädyssä. Nenna Mehtonen ei yletä tuohon noin. Sundelin tässä ottelussa todella vaarallinen ollut. Sundelin ylösnousu. Hän ajaa myöskin sinne maalille. Yritti käyttöä. Ja ai kun hienosti löysi sieltä täksi kyllä IFK-pelaajan mailan yli. Pikku sneppi ja maalipaikkahan sitä myöskin tulee. Tuosta noin Koukkula on siellä hienosti saatu ottua, mutta sitten Koukkulalle kyllä huomautetaan, että ei tarvitse tulla enää sen jälkeen sörkkimään, kun se on täällä meidän maalivahdin alueella tuo kiekko. Neljän pelaajan voimi siinä Koukkula sai tuntea vähän IFK:n kovuutta tuossa oman maalin edessä. Rosier pitää hienosti kiekon. Siiri Yrjölä ei pääse vetämään, panee päätyyn, mutta siellä ei punaisia ole yhtään. Nyt kuitenkin Henni Virtanen ahdistaa, pääseekö vielä viimeisen 30 sekunnin aikana Kuortane tekemään ylivoimakuviota. Olivia Kylliäinen, oho, siellä vähän kokeillaan omia pelaajia, mutta onhan siellä kaikilla kypärät päässä siellä vaihtoaitiossa, että ei siinä sen kummempaa. Purkuyritys menee sinne omaan vaihtoaitioon. Ja vähän anteeksi pyydelle kyllä, ne menee sinne omaan vaihtoaitioon nöyränä. Pyytelee anteeksi, että sori, eipä ollut tarkoitus. Rantamäki pitää kiekkoa ja nyt tulee purku. Petra Lamminaho purkaa siinä aina päätyyn asti. Locatelli lähtee perään. Ehkä vähän turhaakin lähtee ryntäilemään tuossa tilanteessa noin korkealle, mutta saiko Sundelin kosketuksen tuohon? Ei saanut tuumaa. Linjatuomarit ja näin ollen pitkä kiekko. Kyllä siinä vähän Kuortane-pelaajat kyselevät, että eikö hipaissut, mutta ei hipaissut sanoo sitten kuitenkin. Linjatuomari ja varmaan hän tuosta vierestä sen hyvin näkikin. Krista Parkkonen voittaa aloituksen. Ja katsotaan tämä tilanne 2-1 vielä. Ja Sundelinille paikka, mutta vähän tuli tuo syöttö taakse. Jaha, ja nyt Karan Rantamäki pitelee vähän itseään siellä päädyssä. Tuossa tuolla Mantita Nilsson heittää tuonne Rantamäelle ja kyllä siinä aivan oikein korkea maila. Toki tahaton, mutta kyllä siinä käy, maila käy tuossa Rantamäen kasvosuojuksessa ja ehdottomasti jäähyn paikka olisi ollut korkealle mailalle. Ja nyt Siiri Yrjölä menettää kiekon.
Kyllä ne tulee kuitenkin apuun. Karan Rantamäki voittaa tuon kiekon itselleen. Nyt lähtee hyökkäys. Ei tule ihan ylivoimahyökkäystä. Ja se oli Julia Liikala sitten, kuka toi tuon kiekon. Kyllä tulee vastaan viivalta. Saa pidettyä kiekon hyvin siellä. Liikala heittää vähän päämäärättömästi sinne maalin eteen. Siellä ei kyllä punaisia ollut ensimmäistäkään paikalla. Tuommoisen oudon yläsnepin vetää sinne täksi. Nyt siellä sitten pasat menee väärään vaihtoaitioonkin. Mutta tulee kuitenkin oikeaan paikkaan kentälle. Lorenkova. Hietahari laittaa kohti maalia. Siellä mailosta se kimmahtaa tuonne päätyy. Passard. Liikala. Ja hienosti löytää Lorenkovan sieltä. Ja nyt on Liikala paikka. Mutta osuu siihen. Ja nyt jäi vähän Liikala voivottelemaan tuota epäonnistunutta laukaustaan. Ja siinä meinasi kostautua. Siinä meinasi pyyhkäistä ohi. Oliko se jälleen Sundelin? Kärkensä nopea pelaaja on tämä Kuortaneen Sofiana Sundelin. 54-53. Tulostaulussa näyttää kello ja tulosta 4-0. Nea Tervonen siellä Kuortaneen aloittajana. Ja taitaa Kuortaneen ensin jäädä kiekko, mutta nyt se tulee IFK:lle. Heikkuri. Petra Lamminaho. Häneltä vähän kiekko karkkaa jälleen Sundeliin. Petra Lamminaho. Ja ei edelleenkään onnistu Lamminaholta nyt tuo purkaminen. Rosier saa pidettyä. Ei saanut tuonne keskialueen puolelle. Lamminaho kolmas yritys. Katsotaan miten nyt käy. Ja huonosti käy nytkin. Ei ollut nyt Lamminaholla ihan paras vaihtoehto tällä kertaa. Hyvin oli ohjaamassa siellä Kuortane pelaajista Kokora. Ja nyt se jää pyörimään tuonne. Katsotaan Rosierin yritystä tuoda kiekkaa pois omalta puolustusalueelta. Ja näin köykäisesti Rosier tulee sieltä läpi kaikkien Kuortane pelaajien. Nyt saa kiekko pidettyä vielä mukana. Laittaa sinne päätyy rauhallisesti Henni Virtanen IFK-pelaajista, mutta Kuortaneesta kuitenkin sitten Koukkula. Vahvan pelin pelon tuolla Koukkula myöskin tuo Kokora. Iso vahva pelaaja, suojaa hyvin ja äsken mainittu Oona Koukkula. Nousee sieltä puolustajan paikalta. Henni Virtanen kuitenkin torpedoi hänet tuonne kulmaukseen täysin asettomaksi. Ja vielä kestää tuolla hyökkäysalueella. Ja Hepponen vetokin jopa sinne Lumi Jäskeläisen maalia kohti. Nyt on neloskentäpelaajia myöskin siellä Vihervuori ja Anniperi, jotka menevätkin vaihtoon. Virtanen jättää taakse. Sitä ei kuitenkaan Korpela täysin saa. Saukkonen, Rantamäki. Hyvin tulee nyt Kuortaneen pelaajat päälle. Ei onnistu IFK pelirakennus. Nyt se onnistuu, kun Matti Nilsson pääsee täyteen vauhtiin. Tulee kulmasta kahden Kuortaneen pelaajan läpi. Pääsee kuitenkin vieläkin vetämään. Upeaa mailatekniikkaa osoittaa siinä ahdistetussa tilassa Nilsson. Ja saa vielä pienen vedonkin aikaiseksi. Karolinen Rantamäki, Nilsson, Rantamäki. Häneltä lähtee jalat alta. Laidan vieressä kovaa vääntöä. Sen ottaa sitten kuitenkin isona ja vahvana pelaajana itselleen. Se oli jälleen tuo Kokora. Ja Oona Koukkula tulee koko kentän läpi, mutta pysähtyy siellä sitten loppupeleissä Siiri Yrjälään. Ja nyt mennään jo toisessa päässä. Krista Parkkonen heittää siellä Lorenkovalle, mutta kahden pelaajan välissä oli tuo Lorenkova tuossa. Koukkula oli juuri nippanappa viiva väärällä puolella.
jälleen lähtee käyntiin. Kolmannen erä kaksi viimeistä peliminuuttia. Ja todennäköisesti myöskin ottelu kaksi viimeistä peliminuuttia. 4-0 on kuitenkin vahvaa näyttöä. Ja kuitenkin pelitilanteet eivät ole osoittaneet sitä, että tässä enää isompaa muutosta tulisi. Locatelli siellä IFK:n omassa päässä kiekkoon. Antaa siihen Pasadille. Pasad siirtää Lorenkoon. Lorenko kerää vauhtiin. Ja siirtää Pasadille. Laitetaan hienosti. Tulee hyökkäys, mutta sen verran saa sitten siellä Kuortane-pelaajista Virtanen mailaa välin, että saa sotkettua tuon hyvin alkaneen kuvion IFK:lta. Locatelli nousi viivaa. Pasad lähtee hakemaan kiekkoa omasta päästä. Heittää sinne Locatellille. Locatelli on paitsioasemassa. Liikala voi viedä kiekkoa. Liikala nyt uudestaan. Laittaa päätyyn. Ja siellä sitten Tallinen ja Lorenkova taistelevat kiekosta. Lorenkova vahvana pelaajalla pitää jalolla kiekon pelissä. Mehtonen on noussut viivasta. Ja heikuri häntä paikkaa tuolla. Ja edelleenkin Mehtonen siellä maali edessä ja siinä käy jo kiekko maalin katolla, mutta ei maalissa. Viimeinen minuutti ottelusta menossa. Ja vieläkö saa hyökkäyksen aikaiseksi? Kyllä vaan. Ja vahvasti tulee Kuortanen. Vieläkö hakee avausosumansa tähän peliin ja yrittää sotkea Lumi Jääskeläisen orastavaa nollapeliä. Kiekko sinne Tarkiaisille. Tarkiainen koppaa, kun 31 sekuntia on vielä kolmatta erää jäljellä. Kummatkin joukkueet vaihtavat ehkä viimeisen kerran tässä ottelussa. IFK tulee Virtasen kentällä, eli nyt tämä neloskenttä sitten. Henni Virtanen, Anni Pere, Satu Vihervuore ja pakkeena siellä sitten Kylliäinen ja Yrjölä. Ja Lumi Jääskeläinen avaa sinne hienosti Anni Perelle. Anni Pere kelaa vauhtia. Hänet otetaan rajusti siinä sinivivan tuntumassa. Ja Pere keräilee siellä kamppeitaan. Ilmeisesti ei kuitenkaan sen isommin loukkaannut. Olipa vahva törmäys ja paitsio. Ei Pere siinä itseään kuitenkaan loukkaa. Tälle oli kuitenkin melkoisen kova siinä laidassa täydessä vauhdissa. Sivuttaissuunnassa Pere ajautuu tuonne Kuortane pelaaja laidan väliin. 10 sekuntia jäljellä ja Lumi Jääskeläisellä häämöttää kyllä nyt nolla peli vahvasti. Kovaa sähellystä. Saukkonen vielä kikkailee omalla puolellaan. Ja siinä jää sitten Nurmisen lapaan kiekko viimeisillä hetkillä. Ottelu päättyy siis 4-0. IFK osoitti vahvaa ylivoimaa, kaksi ensimmäistä maalia ylivoimalla. Ja vielä sitten kolmannessa erässä neljäs maali, Nenna Mehtonen 4-0. Ja Lumi Jääskeläiselle upeasti tänään nolla peli. Ja tässä palkitaan vielä ottelun parhaat pelaajat, eli Kuortanella palkitaan numero 14 Nella Korpela. Ja IFK paras pelaaja tänään, numero 3 puolustaja Anni Hietaharju. Näihin palkitsemistilaisuuteen ja 4-0 lukemiin päätämme lähetyksen täältä Pirkkolasta. Crying at the mirror, wondering if I'll be okay. My head is telling me nothing, it's got nothing left to say. And I was like, eh, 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 eh.